ihmisoikeustaloudesta. Hei kaikki, minun nimeni on Lilja Österman ja olen kotoisin Suomesta. Tällä hetkellä työskentelen ihmisoikeuksien ja vammaisuuden yksikössä YK:n ihmisoikeusvaltuutetun toimistossa. YK:n yleismaailmallisen ihmisoikeuksien julistuksen hyväksymisestä on kulunut 75 vuotta. Ja kansainvälinen yhteisö on tehnyt jatkuvaa työtä tavoitteenaan saavuttaa ihmisoikeudet kaikille. Nälkä ja köyhyys maailmassa lisääntyvät, ilmastokriisi jatkuu ja epätasa-arvo niiden maiden välillä kuin sisällä uhkaa yhteistä tulevaisuuttamme. Pääsihteeri Guterres on korostanut, että talous- ja rahoitusjärjestelmässämme on jotain perustavanlaatuisesti vialla. OHCHR:n esittämä ratkaisu tähän on ihmisoikeustalous. Ihmisoikeustalouden tavoitteena on yhdistää ihmisoikeusperiaatteet ja velvoitteet suoremmin talouspolitiikkaan ja puolustaa investointien ohjausta ihmisoikeuksiin, erityisesti taloudellisiin, sosiaalisiin, kulttuurisiin oikeuksiin erilaisten toimenpiteiden kautta. Näin varmistamme, että jokainen voi nauttia taloudellisista, sosiaalisista ja kulttuurisista oikeuksista, kuten oikeudesta sosiaaliturvaan, koulutukseen, terveyteen, ruokaan, veteen ja sanitaatioon ja asumiseen. Tavoitteena on luoda meitä kaikkia hyödyttävä talous, joka vahvistaa ihmisoikeuksia ja ohjaa maailmanlaajuista talous- ja rahoitusjärjestelmää. Kykymme käsitellä tehokkaasti eriarvoisuutta ja suojella ihmisoikeuksia on ratkaisevan tärkeää ihmiskunnan kohtalon ja tulevaisuuden kannalta. Ryhdytään toimiin ja rakennetaan uusi talous, joka toimii kaikkien hyväksi.